Suurimmassa osaksi yrityksistä tämä toimii ihan hyvin ja siellä on hyvät suhteet. Me ei ole koskaan ollut ongelmia luottamusmiesten kanssa. Kyllä se on hirveästi kiinni molemmista osapuolista. Eli me ei lähdetty kokonaan lopettamaan työehtosopimusneuvotteluja valtakunnallisesti, vaan annettiin nyt yrityksille sit mahdollisuus päättää. Haluaako ne lähteä tekemään näitä omia sopimuksia vai haluavatko he olla mukana näissä valtakunnallisissa sopimuksissa? Ja sieltä löytyi todella tämmöinen omistajan kolmikanta. Omistaja ottaa riskin, työntekijä tuo sen osaamisen ja yhteiskunnan tehtävä on sitten luoda tämä toimintaympäristö, jossa tämän yrityksen on hyvä toimia. No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle. Nyt Porvoo-sarja jatkuu arvovaltaisella vieraalla. Mulla on vieraana Marjo Miettinen, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja voisit tähän niin kuin alkuun kertoa, että olet myös teknologiateollisuuden puheenjohtaja, mutta sen lisäksi Ensto Groupin grand old lady, eikö näin voi sanoa? No näin voi ehkä sanoa, koska mä oon suvun vanhin nainen. Joo. Elikkä ja puheenjohtaja tässä perheyhtiössä, niin kyllä se varmaan ihan hyvä nimike on. Joo, ja mä oon ainakin ylpeästi itse ikäpositiivinen, että sain tässä eilen koronan niin kuin rokotteeni. Tähän ehkä alkuun semmoinen sampanjasosialismi kevennys. Mun tytär on niin kuin lahjakas someviestiä, vaikka hän on 10, niin hän halusi osoittaa tämmöisen taidon, että meillä oli vappuna samppanjajuonti ja meillä kuuluu aina tämmöinen perinne, että tämmöisellä tsaarin aikaisella sapelilla avataan se pullo ja mun tytär Matilda on ihan ässä, niin voitaisiin katsoa tämä video tästä nyt alkuun. Näin sieltä lähtee, ranne liikkeelle, Matilda täräyttää ja lähtee. Huomataan muuten, että ei voimaa. Ei voimaa. Ei voimaa. Joo. Se näkyy nyt tässä erinomaisesti. Näin on, kyllä naiset osaa. Ja tämä aihe on vähän niin kuin liippaa tätä samppanjasosialismia, että tavallaan meillä on niin kuin yhteiskunnassa on aika hyvin täällä Suomessa ja osittain se on niin kuin tämmöisen niin kuin hyvin vahvan luottamuksen ansiosta. Eli nyt tämän niin kuin teema on luottamus ja voitaisiin siitä lähteä ehkä sun urasta liikkeelle. Sä oot nyt Porvoossa, mutta ilmeisesti nuorena sä vähän niin kuin vannotit isälle Ensio Miettiselle, että ei ikinä Porvooseen eikä ikinä Enstoon. Niin mitä sä teit ensimmäisen vaiheen urastasi? No niin mullahan on opettajatausta, mutta et ehkä tähän alkuun voi kertoa, että on oikeasti totta, että ei ikinä Porvooseen eikä ikinä perheyhtiöön. Et kun mä kirjoitin ylioppilaaksi, niin mä paiskasin oven kiinni, ulko-oven kiinni ja muutin Helsinkiin ja sanoin, että tänne mä en ikinä enää tule, enkä varmasti ainakaan perheyhtiöön. Ja sittenhän siinä lopulta kävi niin, että niin mä vaan sinne perheyhtiöön pääsin töihin. Mä muutin Porvooseen ja sitten mä jopa vielä loppujen lopuksi muutin siihen meidän kotitaloon, eli tässä on just tämä totuus, että ei kannata sanoa ei millekään. Maailma muuttuu ja niin meidänkin pitää muuttua. Joo, mutta ilmeisesti opettajan taustalla sitten kuitenkin päädyit jotenkin kutsun myötä siis hakemaan perheyhtiöisiä ja pääsit. No joo, siinä kävi sillä lailla, että kun sä puhuit Porvoosta, niin miksi me puutettiin Porvooseen Helsingistä aikanaan, niin kaksi pientä lasta ja saatiin sillä keskusta-asunnon hinnalla iso omakotitalo Porvoon keskustassa omalla pihalla. Sehän oli luksusta lapsille ja tietysti vanhemmille, kun tämä muuttui. Ja mä huomasin silloin myös sen, että esimerkiksi ei mun lapset ollut oppinut polkupyöräilemään, mutta Porvoossa se onnistui, koska siellä on joka puolella polkupyörätiet. Eli se on turvallisempaa pienille lapsille liikkua myös pyörällä. Ja se oli tietysti tämmöinen iso juttu. Ja Porvoo on mun kotikaupunki, että mulle se oli helppo. Mähän sain viran Porvoosta silloin, kun me muutettiin. Eli mun piti aloittaa siellä opettajana. Mutta sitten mä keksin soittaa meidän silloiselle toimitusjohtajalle, että jos nyt joskus ilmenee jotain, missä mä voisin auttaa täällä yhtiössä, niin mä voisin olla käytettävissä. Tämä meidän toimitusjohtaja rupesi tietysti nauramaan ihan hirveästi. Mä sanoin, että ei tämä naurun asia, mä ajan vakavissaan. Mutta hän nauroi sen takia, että mun edeltäjä oli aamulla 8 sanonut itsensä irti, kun minä hänen kanssaan juttelin 2 iltapäivällä. Et,
Että tämä on niin kuin vaan ehkä kaikille se, sillä lailla tiedoksi, että kannattaa tarttua tämmöisiin yllättäviin sattumiin. Ja niin mäkin valvoin 3 vuorokautta ja soitin koulutoimenjohtajalle, että mä en ota sitä virkaa vastaan ja hyppäsin sitten perheyhtiöön töihin. Ja sitä mä nyt olen reilu 30 vuotta tehnyt ja onhan se ollut hieno matka. Joo, voitaisiin isäsi ensin jo niin kuin muistella, hän aika... Niin kuin aikaisessa vaiheessa kehitti tämmöisen luottamuksen konseptin nimeltä luottamuspääoma, ja minä sitten väitän, että Juhana Torkin kanssa, kun teimme tuon Uusi neuvotteluvalta-kirjan, niin päädyttiin niin kuin itsenäisesti luottamustilikonsepti, joka on hyvin samanlainen konsepti, mutta isäsi kirja tästä, niin siitä huomasi, se oli ihan niin kuin pätevä akateeminen analyysi tavallaan tästä luottamuksen niin kuin sitovasta voimasta, ja hän nosti sen niin kuin ensimmäiseksi säännöksi yrityksissä ja ehkä yhteiskunnassakin liimaksi, ja viittasi tähän oikeustaloustieteen niin kuin terävimpään nimeen, eli Ronald Coasen teoriaan, jossa siis sanotaan muun muassa, että yrityksen transaktiokulut minimoituvat, jos siellä on semmoinen sopimusjärjestelmä, jossa niin kuin diilejä voi tehdä ilman kirjallisia sopimuksia, ja miten se käytännössä tapahtuu, on luottamuksen kautta. Eli jos sulla olisi semmoinen työyhteisö, jossa jokainen asia pitää niin kuin sopimuksen allekirjoituksen kautta kuitata, niin eihän siitä tule mitään. Ja mun mielestä toi oli hieno oivallus, tämä luottamustili ja luottamuksen merkitys. Ja Suomessa meillä on sitä kyllä monella tasolla paljon, ja se on tosi hyvä asia. Niin nyt hänellä oli sitten toinen konsepti, joka oli tämmöinen omistajan kolmikanta, niin voisiko se sitä ehkä hieman kuvata? No joo, siis mähän olen käynyt läpi näitä isän vanhoja päiväkirjoja. Hän kirjoitti yli 200 päiväkirjaa, niitä sitten jakeli ensi tuossa aika laajallakin skaalalla luettavaksi, ja ne on edelleen aika valideja. Ja sieltä löytyi todella tämmöinen omistajan kolmikanta, ja mä tarrasin siihen kiinni sen takia, että mä jotenkin sisäistin, että tämä on nyt aika hyvä juttu, että miten mäkin tätä ajattelen. Ja se menee niin, että omistajalla on velvollisuudet ja oikeudet, ja työntekijöillä on velvollisuudet ja oikeudet, ja yhteiskunnalla on velvollisuudet ja oikeudet. Jokaisella näillä kolmella. Omistaja ottaa riskin, työntekijä tuo sen osaamisen, ja yhteiskunnan tehtävä on sitten luoda tämä toimintaympäristö, jossa tämän yrityksen on hyvä toimia ja työntekijöiden olla siellä työpaikoillaan. Tähän nyt liimattuna sitten tämä järjestökentän tehtävä tässä omistajan kolmikannassa on auttaa sitten tätä kolmikantaa. Näin mä tämän jotenkin näen, että tässä täytyy, niin kuin, koska meillähän ei ole omistajilla mitään muuta vaihtoehtoa kuin ajatella, että yritys on yhtä kuin sen työntekijät. Tämä on niin kuin, meillä on koko ajan tiivistyy kilpailu hyvistä työntekijöistä, ja se on ihan ehdoton edellytys koko toiminnalle. Ja meillä ei ole varaa niin kuin muuhun. Joo. Tuo voisi kontrastoida sitten tähän perinteiseen kolmikantaan, jossa siis on klassisesti ajateltu, että se on sopimusyhteiskunta. Mä haastattelin Esko Ahoa, niin hän sanoi, että siinä 1991 esimerkiksi Kalevi Sorsa oli kirjoittanut puheen, jossa hän ehdotti AY-liikettä hallitukseen. Eli tavallaan, tai itse asiassa työmarkkinajärjestöjä varmaan siis työntekijöitä, työnantajakin myös. Ja tavallaan toi oli siis niin kuin se ehkä se semmoinen niin kuin vanhanaikainen kolmikanta, että sulla on niin kuin hallitus tai eduskunta, ja sitten sulla on nämä korporaatiot sekä siis työntekijöiden, työnantajien niin kuin liitot, ja ne muodostaa sen kolmikannan. Ja nythän meillä siis EK lähti, niin kuin Ruotsissa jo ajat sitten, lähti pois tältä niin kuin ylätasolta siitä kolmikannasta, ja se jätti tämän kolmikannan vähän rammaksi. Niin nyt sitten ehkä palataan tuohon vielä, mutta voitaisiin ottaa sellainen välituore, että sitten kuitenkin teit tässä muutama vuosi sitten kasvatustieteen väitöskirjan luottamusmiehistä, ja nimenomaan siis siitä henkilöstä, joka toimii tässä
omistajan kolmikannassa siinä niin kuin semmoisena aika tärkeänä kaverina, jolla on niin kuin todella paljon taitoja ja paineita on erittäin paljon ja sitten rupesit jonkinlaisella faktorianalyysillä tutkimaan, että minkälaisia ne paineet ja odotukset ja roolit on, eikö näin voi sanoa? Kerro jotain no, sitä väikkäristä. No joo, mä tein sen itse asiassa tämmöisellä Groundy-teorialla, joka on täysin aineistolähtöinen. Et mä haastattelin 28 luottamusmiestä ja niiden yritysten johtoa. Ja siitä aineistosta ja haastattelusta sitten mä lähdin kasaamaan tämmöistä käsitepalapeliä, joka on kolmivaiheinen. Ja ilman mitään teoriaa siis lähdetään liikkeelle ja kasataan sitten lopuksi. Se ei ole välttämätöntä löytää sitä omaa teoriaa, mutta et mähän sen sitten lopulta löysin sen luottamusosaamisen teorian ja tein siitä sitten mallinnuksen. Tämä oli kyllä, mä en oikein tiennyt, mihin mä ryhdyin, kun mä ryhdyin tätä Groundy-teoriaa tekemään. Se oli kohtuullisen työläs, mutta mä oon aina tykännyt käsitteistä. Ja siinä mielessä se oli, että mähän keräsin ihan käsin poimien niistä haastatteluista luottamusmiesten ominaisuuksia, että mitä sen luottamusmiehen pitäisi osata. Ja sieltähän nousi 59 erilaista osaamisaluetta, jotka mä sitten teemotin 6 eri pääkategoriaan. Eli tämä jo osoittaa sen, että tämähän on ihan valtavan vaikea tehtävä. Ja siinä suhteessa pitäisi tosi tarkkaan myös miettiä, että kenet siihen valitaan siihen tehtävään. Et mähän ryhdyin tekemään tätä väitöskirjaa sen takia, että mä ihmettelin, kuka tähän hommaan oikeasti haluaa lähteä ja miksi. Et monethan kertoi mulle, että he haluaa olla mukana auttamassa yhteiskuntaa. Yksi näistä luottamusmieshaastatteltavista sanoi, että hän on maahanmuuttaja, että hän haluaa olla auttamassa tätä maahanmuuttajien asemaa ja siihen liittyviä asioita, että ollaan tasa-arvoisia. Musta ne oli ihan hyviä pointteja. Ja yksi haastattelu meni niin, että mä kysyin ensimmäisen kysymyksen, että miksi sä oot ryhtynyt luottamusmieheksi. Hän puhui putkeen 4 tuntia. Jonka jälkeen mun oli pakko sanoa, että mä en enää jaksa nyt kuunnella, että nyt meidän täytyy lopettaa, mutta hän sitten vei mut vielä tuotantokierrokselle, jolloin hän sitten sai jatkaa vielä tunnin sen jälkeen, jota mä en saanut nauhalle. Mutta tämä osoitti sen, että heillä oli hirveästi kerrottavaa, ihan hirveästi, ja se mun aineisto oli kyllä oikein hyvä. Joo. Että mä sain siitä paljon irti. Joo, ja nämä faktorit oli mielenkiintoisia, tai en tiedä, oliko se Groundy-teorian mukainen faktori oikea sana, mutta tämmöinen kommunikaatiotaituri, sovittelija, osaava yksilö, lainejärjestyksen valvoja, karismaattinen henkilö ja yrityksen kehittäjä mielenkiintoisesti, joka niin kuin palaa tähän niin kuin yrittäjän kolmikantaa. Ja siis se stereotyyppihän työnantajien puolella, että se on semmoinen kaveri, se luottamusmies, jota ei voi irtisanoa ja tavallaan se mahdollisesti ohjaa niin kuin häiriökäytökseen ja tämä on siis niin kuin ihan huono karikatyyri, mutta ja sitten tavallaan aiheuttaa sit hankaluuksia siellä yrityksessä niin kuin ylikorostamalla sitten ehkä asioita, jotka ei niin kuin edistä vaikka niin kuin ketterää kehitystä siinä yrityksessä. Kun taas sitten niin kuin todellisuus on niin kuin miljoona kertaa monisyisempi, että siellä on nämä kaikki faktorit, eikö näin voi sanoa? No joo, ja sitten täytyy muistaa, että suurimmassa osaksi yrityksissä tämä toimii ihan hyvin, ja siellä on hyvät suhteet. Me ei koskaan ollut ongelmia luottamusmiesten kanssa, eli aina on tehty hyvää yhteistyötä, ja aina ovet on ollut auki puolin ja toisin. Eli kyllä se on hirveästi kiinni molemmista osapuolista, mutta kun sä meet sen luottamusmiehen saappaisiin ja mietit, että se on kyllä keskellä vähän tämmöistä, se kenttä on niinku vaikea, kun se ei saa olla liikaa työnantajan kanssa samaa mieltä, eikä se saa niinku liikaa sitten taas olla niinku vaan sen jäsenkuntansa. Kenen puolta se nyt pitäisi ajatella? Se, mikä oli mielenkiintoista mun noissa haastatteluissa, niin kaikki luottamusmiehet sekä yrityksen johto toi esille, että yrityksen etu on meidän kaikkien etu.
Ja se on niin kuin hyvä pitää kyllä muistissa, että meillä on täällä hyvin niin kauan, kun yrityksellä menee hyvin. Ja ne ongelmat alkaa sitten, kun yrityksellä menee. Ja ensimmäisenä ne työntekijät siellä tuotannossa huomaa, että ei tule tilauksia, ei ole tekemistä. Eli siinä vaiheessa pitää jo avoimesti aloittaa keskustelu. Hei, missä on vika ja eikö myyjät nyt myy, kun ei tule mitään tehtyä. Ja nyt kun tämä koronakin alkoi, niin se kaikkein niin kuin suuri juttu tämän koronan alkamisessahan oli ihmisten pelko. Koska nämä tuotannossa olevat ihmiset, eihän ne voinut etätöihin siirtyä. Ja sen pelon poistamiseksi mekin tehtiin tosi paljon työtä. Että kaikki, mitä pyydettiin sieltä ihmisten turvaamiseksi, tehtiin. Ja tällä ollaan selvitty kyllä tästä ja opittu todella paljon. Joo, toinen mikä oli mielenkiintoista oli tämmöinen niin kuin historia- ja kirjallisuuskatsaus, niin siellä käytiin ammattiyhdistysliikkeen niin kuin syntöhistoriaa ja esimerkiksi Saksassa ja Ruotsissa tämmöinen niin kuin myötämääräysoikeus tavallaan meni aika pitkälle. Tavallaan on tämmöiset works councilit Saksassa ja Ruotsissa sitten mahdollisesti on niin kuin saada jopa hallituspaikkoja työntekijöille. Ja nämä oli niin kuin vähän menossa läpi niin kuin laajemminkin maailmalla, mutta sitten ne niin kuin loppui ja tuli tämmöinen niin kuin itävaltalaiset koulukunnat ja muut vastavoimat, jotka lopetti tämän. Nythän siis Jenkeissä Joe Biden on käyttänyt enemmän sanaa ammattiyhdistys kuin edelliset presidentit, eli tavallaan tietynlaista niin kuin renessanssia tälle tavallaan työntekijöiden järjestäytymisen koordinoinnille on tulossa. Ja taas sitten samaan aikaan ehkä voisi tulla sitten Suomessa, tämä trendi menee vähän toiseen suuntaan, että tuossa tuo metsäteollisuus päätti luopua kokonaan siis myös liittotasosta työnantajat, siis että työntekijät ovat yhä järjestyneitä. Ja ehkä voisi nyt sitten kysyä, kun olet siellä teknologiateollisuudessakin, niin tavallaan te päädytte todella mielenkiintoiseen ratkaisuun, että luodaan kaksi järjestäytymisvaihtoehtoa työnantajille. Eli sulla on tämä teknologiateollisuus ry, joka on, käsittääkseni muuttuu melko vapaaksi sopumiseksi. Ja sitten on tämä teknologiateollisuuden työnantajat ry, jossa noudataan yhä näitä TESsejä. Ja se on niin kuin ilmeisesti nyt sitten... Onko siellä 9 yritystä siellä TESsi-haarassa tällä hetkellä? Siellä on hallituksessa 9 jäsentä, niin voi olettaa, että näin on, mutta että sitähän me ei vielä tiedetä. Joo. Mutta mä korjaan sen verran nyt tähän sun selitykseen. Eli joka ikinen jäsenyritys kuuluu teknologiateollisuus ry:hyn. Okay. Tämä on niin kuin lähtökohta. Ja siellä olevat jäsenyritykset sitten saavat päättää, haluavatko ne liittyä myös teknologiateollisuuden työnantajat ry:hyn. Joo, eli tuplajäsenyys vähän niin. Eli vähän niin kuin tuplajäsenyys. Eli joka tapauksessa kuulutaan tähän teknologiateollisuus ry:hyn. Ja sinne voi kuulua sitten semmoisia jäseniä, jotka eivät halua tähän valtakunnalliseen TESiin. Ja tämähän me nyt sitten tiedetään sitten tarkemmin elokuussa, että miten moni yritys haluaa. Eli me ei lähdetty kokonaan lopettamaan työehtosopimusneuvotteluja valtakunnallisesti, vaan annettiin nyt yrityksille sit mahdollisuus päättää, haluaako ne lähteä tekemään näitä omia sopimuksia vai haluavatko he olla mukana näissä valtakunnallisissa sopimuksissa. Niin kuin mä sanoin, niin monet yritykset on ollut oikein tyytyväinen. Mä voin tietysti Enston puolesta tässä kertoa esimerkkejä. Meillä ei ole ollut mitään ongelmia näissä päinvastoin. Ne on mennyt meillä hyvin. Me ollaan jatkettu paikallisen sopimisen eteenpäin viemistä. Nythän siellä työnantajan eli johdon edustajat luottamusmiesten kanssa käyvät tätä keskustelua, että miten jatketaan. No, mä oon melko varma, että lähdetään jatkamaan näitä valtakunnallisia sopimisia, koska se on hyvin työläs. Se koko sopimusrumba, se ei ole vaan työläs nyt näille työntekijän edustajille. Se on ihan yhtä työläs työnantajan edustajille. Et sun pitäisi olla aikamoinen virtuoosi, että sä selviät yli 200 sivun mittaisesta sopimisesta ja siitä kokonaisuudesta, että ehkä jos jonkun toiveen voisi tulevaisuudessa sanoa, niin ehkä tässä olisi paikka myös yksinkertaistaa tätä. Et mulla on itsellä ollut aina semmoinen
ajatusmalli, että mä laitan nimeni vaan sellaiseen paperiin, jonka minä itse ymmärrän, mitä siinä niin kuin sanotaan. Joo. Ja mä toivon, että ne, jotka sinne nimensä laittavat, niin oikeasti sitten ymmärtävät. Joo, siis en ole työsopimusasiantuntija, mutta käsitykseni, että työsopimus on niin kuin lähes aina hyvin yksinkertainen paperi, mutta sitten se siinä, jos liitetään TESiin, niin TESi on se monimutkainen paperi, joka tavallaan niin kuin se vakioliite, joka tulee sitten näiden niin kuin alakohtaisten liittojen sopimuksen perusteella ja voimassa sitten sen työrauhakauden. Nyt jos sä siis poistat sen TESin siitä yhteydestä, niin sun pitää populoida tästä niin kuin TESi-dokkarista ne oleelliset osat sinne niin kuin henkilökohtaiselle työsopimukseen, joka ikiselle työntekijälle mahdollisesti kustomoituna. Kyllä. Joka ei ole ihan helppoa. Sitten me mennään tähän näin mun luottamusmiesten ominaisuuksiin, että kun siellä oli tämä sovittelija, sun pitää olla kyllä aikamoinen neuvottelutaitoinen henkilö, että sä kykenet sitten tätä hoitamaan. Mutta mä korostan, tämä on ihan yhtä vaikeaa työnantajan edustaja. Ei ne ole myöskään, ne haluaa myydä ja ne haluaa kasvua saada siellä yrityksessä aikaiseksi, eikä sitten ruveta välttämättä tekemään näitä sopimuksia. Mutta tämä on yrityksen oma ratkaisu nyt, mitä ne haluaa tehdä. Olisiko yksi ratkaisu, kun on olemassa kai roolinimeltä luottamusvaltuutettu, että tavallaan vahvistettaisiin tämmöistä niin kuin ei-AY-taustaisen luottamushenkilön niin kuin asemaa, joka sit voisi operoida vähän samalla tavalla siinä välissä? No siis meillähän on paljon yrityksiä, joissa ei yksinkertaisesti ole luottamusmiehiä, kun ei ne ole valinnut keskuudestaan, kun ei kukaan ole ryhtynyt eikä halunnut siihen tehtävään. Niin kuin munkin väitöskirjassa tuli esille, se on vaativa tehtävä. Se vie yllättävän paljon aikaa, varsinkin kriisiaikana. Niin mä en ymmärrä, miten sitten voisi pakottaa näitä työntekijöitä valitsemaan keskuudestaan jonkun luottamusmiehen, niin mun mielestä pakko on aina ikävää, että jos sitä lainsäädännön kautta, että tämmöisiä lukkoja ja ongelmia siellä on näissä luottamusmies. Sitten on yrityksiä, joissa se toimii aivan loistavasti, että ehkä semmoinen ajattelumalli, että jos luottamusmies ryhtyy luottamusmieheksi sen takia, että sitten hänellä on irtisanomissuoja. Silloin hän on kyllä väärässä tehtävässä. Joo, mutta se ei ole se tavoite. Tämä on tärkeä konflikti, että koska ne työtehtävät vie aika paljon aikaa, niin sitten siinä mahdollisesti se päivätyö kärsii ja se koetaan sitten niin kuin huonona performanssina, vaikka se voi olla ihan niin kuin vaan järkevää ajankäyttöä sen tavallaan porukan edustamisen ja työtehtävien välillä. Ja siitä syntyy helposti semmoinen mielikuva, että tämä nyt ei toimi yhtä suurella teholla kuin noin muut, ja syy voi olla yksinkertaisesti vaan, että sitä kuormittaa aika paljon nämä niin kuin järjestöhommat. Joo, ehdottomasti, mutta sitten se, joka on ollut niin kuin kurjaa, että kun on kriisiaika ja rauha-aika, niin rauhan aikana sitten taas olisi niin kuin ihanaa, jos luottamusmies tai se koko niin kuin porukka siellä voisi sitä kehittämistyötä tehdä, mutta silloin yleensä ollaan aika hiljaisia, että ehkä se aktiviteetti kyllä sen luottamusmiehen tekemiseenkin voisi myös rauhan aikana olla aktiivisempi. Et toki tämä digitalisaatio tuo tähän niinku viestinnällisiä työkaluja lisää, että siellä on niinku mahdollisuuksia tehdä, mutta mä fokusoisin hirveästi siihen, että nämä työntekijät ymmärtäisi, mikä tämä luottamusmiehen tehtävä on ja valitsisi siihen sitten sopivimman. Eli että osaamisella on tosi iso merkki. Joo, ja tuosta sun Päikkäristä voi lukea ne 58 faktoria ja 6 ryhmittelyä tällä grounded theorialla, että sieltä vaan kopioimaan ominaisuuksia. No sitten tavallaan, jos ajatellaan sitten tätä, että rauhan aikana, mikä on hauska sanonta, niin se tuli yhdeltä haastateltavalta. niin, työrauhan aikana. Kyllä. Ne on nousukaudella tai muuta, niin ja olisiko sitten AY-liikkeellä mahdollista kehittää itsestään tämmöinen positiivinen kilta, eli tavallaan ne tukee näitä jäseniä niin kuin kehittymään työuralla ja luo sitten niin kuin kasvun ja kannattavuuden mahdollisuuksia
työntekijöille ja sitä kautta myös yrityksille. No joo, siis kyllähän tämä on, että nythän kysymyshän on aika pitkälle, että kenellä on valta tässä yhteiskunnassa ja instituutioiden tietysti valta on tällä lailla kasvanut. Tämähän koskee ihan yhtä lailla työnantajajärjestöjä. Toki sitten voimaa on enemmän tällaisella yhteisellä, mutta sen pitäisi olla kyllä enemmän konsultatiivinen kuin sen vallan käyttäjä. Eli yrityksien pitää niin kuin selkeämmin ottaa sitä omaa. Ehkä meillä se korostui teknologiateollisuudessa vielä enemmän kuin nyt Metsäliitolla esimerkiksi, kun meillä on niin moninainen tämä meidän jäsenkunta. Meillä on 5 eri toimialaa ja hirveän eri kokoisia yhtiöitä, niin voi kuvitella, että siellä on myös tekeminen hyvin erilaista. Joo, todellakin. Terveisiä vaan Rasse Roihalle, niin mä luulen, että siellä ohjelmistoyrittäjissä ei ehkä kuitenkaan sitten ihan jokainen firma liity tähän Tessi-kulmaan, että kun siellä on niin pieniä firmoja kanssa. No siellä on tämä ei ole koko kysymys kuitenkaan. Ei, tämä ei ole missään tapauksessa koko kysymys. Sen voi niin kuin nyt jo ihan varmasti sanoa. Mutta että ehkä Roihalle terveisiä jo, näähän on tyypillisesti nämä konsultointi- ja ICT-alat sellaisia, että ilman tätä koko strategian muutostakin jo, niin siellä alkaa olemaan järjestäytyminen jo sitä luokkaa, että yleissitovuudestakaan ei voida enää puhua. Että se nähdään nyt syksyllä sitten, mutta että siellä on, niin kuin tilanne on ihan toinen, mutta sitten metallipuolella tilanne taas ihan erilainen. Joo, mä haastattelin tähän mun uusi neuvotteluvaltakirjaa Lasse Laatusta ja Elina Valtosta, niin puoli ja toisin oli tästä niin kuin yleissitovuudesta huolta. Se on niin kuin aika suomalainen ominaisuus. Toisaalta se niin kuin mahdollistaa, että meidän tarvitse minimipalkka lainsäädäntöön kansallisella tasolla, mikä on ehkä hyvä asia, että sä voit tuoda toimialakohtaista varianssia sen TESin niin kuin perälautoja ja minimien kautta, jotka voi olla niin kuin paremmin räätälöityjä kuin ehkä valtakunnalliset minimipalkat. Mutta sitten siellä on sen yleissitovuuden varjopuoli, että siellä on nyt jututin tätä yrittäjän puheenjohtajaa, joka kirjoitti tämän luottamuskirjan tuo Pentikäistä, niin hänen ongelmansa tämän systeemin kanssa, että heidän jäsenkunta oikeastaan niin kuin saa pakko lakina sen yleissitovuuden niin kuin karun osuuden ilman tämmöistä vapaata sopimista, että ei se ole niin kuin reilua tämmöinen niin kuin toimialan niin kuin sisäpiiri, eli ne työnantaja- ja työntekijäjärjestöt neuvottelee sen TESin, mutta sitten ne sanoo, että tämä koskee vain meitä ja jos olet ulkopuolella, niin saat tämän karun minimin ja kaikki muu on laitonta. Että tosta mä en tykkää tavallaan sopimusvapauden näkökulmasta tästä yleissitovuudesta. Mutta näin sen tällä hetkellä vaan on. Ja tämä on niinku hyvä huomio siinä mielessä, että nyt jos teknologiateollisuudestakin jotkut yritykset jää pois sieltä teknologiateollisuuden työnantajat ry:stä, eivätkä ole mukana valtakunnallisessa TESissä, niitä edelleen todennäköisesti sitoo yleissitovuus ja siinä minimissä vielä. Elikkä se tiukkenee oikeastaan se, eli kyllä ne joutuu aika tarkkaan miettimään tämän. Ellei sitten yleissitovuuslautakunta vai mikä lie, niin niin kuin äsken sanoin, niin tässä on tiettyjä aloja, joissa se alkaa olemaan kiikun kaakun, että päteekö yleissitovuus vai ei. Ja siellä varmaan sitten on mietinnässä näin. Ja se ei ole 50 pinnaa, vaan se on poliittinen päätös, jos voi sanoa näin. Joo, siinä on ihan oma instanssi, joka sitä tekee. Et se on sanotaan 40-50 välillä maastossa mennään, että siinä on ulkopuolinen arviointilautakunta. Joo, no toivotaan, että se on objektiivinen. Mua, niin kuin vähän tosiaan tökkii, kun on kuitenkin jonkinlainen liberaali, niin en tykkää, että ulkopuolista päättää, mitä sä saat, etkä saat tehdä. Että se ei ole niin kuin jotenkin mun oikeastaan juon natsaa, mutta ymmärrän tämän TESin niin kuin edut tietyllä tavalla, että mä en tykkää taas siitä, että kauhean jäykästi jotkut niin kuin yleispolitiikot päättää sit minimipalkoista, koska se on niin kuin ihan sit huutoäänestystä. Olisi kiva, kun kaikilla olisi 50 minimit liksat tai jotain tämmöistä niin kuin hullua voi tulla. Nyt on pakko tietysti sanoa, että kyllähän teknologiateollisuus on saanut paljon paikallista sopimista, että teollisuusliitolle vaan terveisiä. Että meillä on hyvä niin kuin luottamuksellinen keskusteluyhteys ollut ja toivon mukaan on tästä eteenpäinkin. Että kyllähän me halutaan rakentaa yhdessä näitä
näitä tulevaisuuden kuvioita, mutta se, että muutos tapahtuu nyt ihan liian hitaasti. Eli meidän pitäisi niin kuin kyetä koko ajan miettiä, mikä olisi Suomen etu ja Suomelle parhaaksi. Ja se aina välillä meiltä kaikilta unohtuu. Ja sitä tässä nyt sitten toivotaan. Ja kyllähän tämä on niin kuin työnantajapuolta kismittänyt ja harmittanut tämä työrauha-asia. Että se on ihan selvää, että jos sovitaan kahden vuoden perspektiivillä työehtosopimusjakso, niin ei siihen nyt pitäisi kuulua hirveästi sitten lakkoilua, mutta näin vaan Suomessa tällä hetkellä on. Ja se on niin kuin kyllä harmillinen. Et ehkä esimerkkinä mä voin vielä sanoa viime kierroksesta, että kun meillä on aika paljon tämmöisiä kansainvälisiä yrityksiä, joiden pääpaikka on Suomen rajojen ulkopuolella, niin kyllä se ymmärrys siitä, että tämmöinen yritys, joka on hoitanut tehtävänsä kunnolla, joutuu sitten työtaistelun niin kuin kenttään, jolloin puhutaan kymmeniä sadoistakin miljoonien menetyksestä, ei ne ymmärrä. Ei ne oikeasti ymmärrä. Sieltä voi tulla käsky, että tämä on nyt loppu. Joo, näin se on siis, lakko-oikeus on tärkeä ihmisoikeus, mutta siis ei mun mielestä poliittinen lakko, josta se saa naurettavasti speksatut sakot, jotka on, ei siinä ole mitään järkeä, että ainakin tämmöinen täysin räikeä poliittinen lakko pitäisi saada kunnon sakon alaiseksi, niin kuin muissakin niin kuin kehittyneissä demokratioissa, että ei nyt ihan käytetä sitä oman puolen. No sopimuskulttuuriin kuuluu, että kun on sovittu, niin sopimisesta pidetään sitten kiinni. Että tämä luottamushan on mielenkiintoinen, että esimerkkinähän voi ottaa esimerkiksi Venäjän. Eli kun siellä niin kuin viranomaispuoli ei ole niin hyvin hoidossa, että sä et voi oikein luottaa, että miten sä saat niin kuin asioita siellä. Mutta sitten taas se, missä se toimii, että kun sä saat ne luottamukselliset suhteet sun asiakkaisiin ja yhteistyökumppaneihin ja käytät aikaa siihen sen rakentamiseen, niin sä voit toimia siellä maassa ihan hyvin. Koska silloin sä et tarvi niin paljon sitä muuta ja se on suoraa toimimista silloin. Se on just noin. Mä Mika Malirannan kanssa juttelin nimenomaan näistä instituutioiden arvosta luottamukselle ja yhteiskunnan kehitykselle. Ja siitä tämmöinen Darren Acemoglun on kirjoittanut tämmöisen narrow corridorin, jossa siis mietitään tämmöistä teoriaa, että sulla pitää olla se kansalaisyhteiskunnan voima tai tietynlainen vapaus on yksi tärkeä akseli, mutta se hyviä instituutioita omaava valtio tai julkinen koneisto on kullanarvoinen niin kuin sen kasvun ja vakauden luomisessa. Ja sitten jos tavallaan ne instituutiot muuttuu vähän niin kuin Venäjällä oligarkkien niin kuin työkaluiksi, niin on niin kuin tosi huono systeemi ja siellä se luottamuspääoma kyllä katoaa kokonaan. No se katoaa hyvin nopeasti itse asiassa. Luottamushan romahtaa, vaikka sen kasvattaminen on pitkäjänteistä työtä, että munkin tuossa oli väitöskirjassa on jaettu 4 osaan ja se, että sä oot sitten niin kuin oikeasti siellä instituutioiden tasolla, niin menee yli 10 vuotta ennen kuin. Tätä samaa malliahan voisi kyllä mallintaa esimerkiksi johtamiseen ja yrityksen vetämiseen, että mun täytyy sitä lähteä tässä nyt kehittämään. No niin, tuli idea. Toinen väikkeri, toi Vesa Kanniisen kanssa on tehnyt vuosikymmeniä tai 10 yhteistyötä, niin hän on kirjoittanut 3 väikkeriä, että siitä vaan. Kyllä mä luulen, että tämä riitti mulle. Mulla ei ole enää hirveätä tarvetta mun CV:tä laittaa niin kuin parempaan malliin. Mutta yhteiskunnallista keskustelua on kiva saada aikaiseksi, että täälläkin on niin mukava käydä tätä. Oma tupekanava pystyy vaan, niin se mä ainakin tuun tilaajaksi. Mä voin antaa vinkkejä, miten tämä tehdään niin kuin vuodessa 0:sta niin kuin 400 000 katseluun. Mutta sitten voisi vielä käsitellä tätä, no kun luuppi sulkeutui ja niskoja nakelle lähdit Porvoosta ja palasit kuitenkin takaisin ja nyt on onnellinen porvoolainen, niin sulla on ilmeisesti 3 lasta, niin haluaisitko, että ne vetää saman kapinakauden Ruotsissa ihan eri hommia ja sitten vai että. No nyt korjataan taas vähän. Mä oon itse asiassa, mä asun nykyään kiinteästi Helsingissä. Mutta että mulla on rakas kesäpaikka Porvoon saaristossa, jossa mä nyt koronan aikana olen pääasiassa asunut. Onneksi hyvät yhteydet on siellä olemassa. Et
Porvo on mun syntymäkaupunki ja mulle hirvittävän rakas. Mulla on yksi lapsista, joka asuu siellä edelleen. Ja kaksi mun lapsista on töissä Enstossa. No niin, sä onnistuit geimaan ne. Mä oon onnistunut joo, ja mehän tehtiin sukupolvenvaihdos 2018, että siellä on 8 näitä nuoria serkuksia nyt mukana omistamassa yhtiötä, ja sillä porukalla nyt sitten jatketaan eteenpäin, että mun kolmas lapsi on sitten startup-yrittäjä. Että kyllä tämä yrittäjyys on niin kuin verissä, joka on hieno asia mun mielestä. Tosi hyvin on isä tämän homma hoitanut. Joo, oliko tämä, joka oli tämän Tero Louman kanssa tätä omistajuusproffaa? Kyllä. Hieno homma ja joo, todella hieno hanke. Joo, se oli mun mielestä kanssa oikein upea hanke. Ja olihan tämä myös tämä Sipilän vetämä omistajuus paperi, niin siinä oli erittäin hyviä pointteja, että sitä kannattaa kyllä niin kuin selata ja katsoa. Joo, olen lukenut ja siinä oli mun mielestä osakesäästötili kaikille äitiyspakkauksessa olisi niin kuin hauska, koska siis jopa Thomas Piketty, joka on kommunisti käytännössä, niin ehdotti tämmöistä niin kuin henkilökohtaista varallisuuden kasvatusta niin kuin valtion tukemana, vähän niin kuin nudge-teorialla, eli tavallaan tuupataan ihmiset siihen niin kuin omistavaan luokkaan ja aika-aikaisessa vaiheessa, niin siitä ei kuin joo, hyvä tässä, asia. Tässä voi sanoa, että mähän olen kaikille mun lapsenlapsille ristiäislahjana antanut pienen potin, joka vanhemmat on sitten sijoittanut osakkeisiin tai rahastoihin sitten näille lapsille, ja sitten sitä voi kerryttää muutkin kuin minä myöhemmässä vaiheessa. Ehkä ensimmäinen sellainen hyvä vaan ideana, että mun isähän aikanaan halusi opettaa lapsenlapsilleen myös tätä, että miten pääoma liikkuu ja miten sitä niin kuin kannattaa seurata, niin hänhän lahjoitti kaikille lapsenlapsilleen 1500 euroa. Tarkoitus oli, että ne pitää vähintään 3 eri kohteeseen, joko rahastoon tai suoriin suomalaisiin osakkeisiin sijoittaa. Sitten hänen määräämänään päivänä ne arvotettiin ja katsottiin, ja se, joka oli nostanut arvoaan eniten, sai 1 500 päälle. Ja se, joka oli 2, sai 1 000 ja 3 500. Eli hän antoi kerrytetynä sitten sen. Ja mä voin vannottaa, että se aloitti meillä hirveän tiukan sijoittamiskeskustelun kotona. Ja tämä mun nuorin poikasen pääpotin sitten voitti loppujen lopuksi. Ja siellä nyt oli konetta ja kaiken näköisiä, mutta käytiin näitä yhtiöitä myös läpi. Tämä oli hieno. No niin, hieno ele. Insentiivit kunnossa. Mä en ole ikinä muuten siis sivuhuomioon tätä Raamatun leiviskävertausta ymmärtänyt. Tässähän tämä tuhlaajapoika olisi niin kuin nostettu 1500 sitten niin kuin bonukseen, mutta ehkä jätetään tämä analysoimatta. Mun mielestä hieno kaari, siis omistajan kolmikanta, isäsi luottamus, pääomakonsepti, sitten tavallaan tämä väitöskirjasi luottamusmiesten niin kuin rooleista ja osaamisesta ja paineista, ja sitten tosiaan tämä kolmikannan aikaisempi hajoaminen ja nyt sitten tämä liittokohtainen mahdollinen eriytyminen, niin tässä on kyllä todella mielenkiintoinen syksy tulossa, ja saapa nähdä, että toivottavasti työrauha pysyy, mutta itse asiassa mä haluaisin kyllä tätä teemaa jatkaa niin kuin tuolta työntekijäpuolelta. Tuleeko sulle niin kuin mieleen joku niin kuin fiksu tyyppi, mikä kannattaisi kutsua? No nyt mulle ei ihan heti tähän näin suoraan tule, mutta että kun mä nyt pikkasen mietin, niin varmaan tulee, että jos sä haluat sä enemmän niin kuin juridiikkaa. Siis mun mielestä nimenomaan tämä yleissitovuus, TESien niin kuin hyvyys ja sitten tavallaan tämä kolmikannan hajoaminen ja sitten uusi murros, miten työsopimuksen ja TESin paketista voi tehdä niin kuin järkevän ja kaupallisen. Niin. Tämmöisiä juttuja. Saa niin kuin tilaajatkin ehdotella. Joo, mä luulen kanssa, että voi, toki teknologiateollisuudessa on Minna Helle, joka kyllä nämä ihan hirveän hyvin tuntee ja tietää, että, ja Minna on muutenkin niin kuin kiva haastateltava, että siitä saisi niin kuin, hän on selkeä. Valtakunnan sovittelee roolistakin voisi nyt kutsutaan Minna tänne. Minna voisi olla oikein tosin hyvä. Sitten ehkä joku, mä ajattelin niin kuin joku semmoinen oikein niin kuin vanhan liiton SAK:n pääjuristi, se voisi olla kanssa aika roheva tavallaan niin kuin sitä logiikkaa käydä läpi ihan niin kuin tässä. Niin kuin.
Joo, mä kun tein aikanaan mun väitöskirjaa, niin SAK:n kanssa olin paljon tekemisissä ja Lauri Ihalainen auttoi mua ja siellä oli yksi tutkija, jonka kirjoja ja mä kävin häntä useamminkin tapaamassa. Et musta se olisi hyvä idea kyllä. Joo, Ihalainen saada. Voisi olla, mä en tiedä jaksaako enää. No kyllä mä luulen, että Lauri voisi kyllä innostua. Kysypä Laurilta. Häntäkin me haastateltiin, hänellä oli siis tähän, meillä on kaksi siis versiota tästä kirjasta, niin se 2008 kirjassa hän oli hieno tarina tavallaan näistä kolmikantaneuvotteluista, kuinka kello tikittää. Ja nyt täytyy tietysti muistaa, että eihän kolmikanta mihinkään ole hävinnyt. No on se aika rampa. Et se, no joo, koska se on työehtosopimusneuvotteluista ja kolmikanta häipyy, mutta kyllähän siellä tehdään valtavasti muuta lainsäädännöllistä keskustelua. Se, että et ne ei oikein ole edennyt, niin sitä kannattaisi pohtia, että et miksei se etene oikein tämä keskustelu. Et joskus mulla on semmoinen olo, että kun itse on niinku neuvottelemassa ja ei tahdo edetä, niin olisiko parempi vaihtaa neuvottelijoita. Että niinku, etenisikö ehkä sit paremmin. Ja näin on monta kertaa tapahtunut, mutta tämä nyt oli heitto. Niin, no otetaan heitto vastaan. Ja siellä ehkä sitten se luottamuksen tavallaan, jos se on mennyt niinku poterosodaksi, mitä tapahtuu siis hyvistäkin syistä, niin ei siinä sitten luottamus auta. Että sitten se on vaan niinku pakko tavallaan sieltä poterosta tapella ja se ei ole hyvää neuvottelua. Että tämähän on kyllä nähty nämä neuvottelutilanteet niinku monesti. Joo, näin se on, kun itse on ollut paljon neuvotteluissa ja varsinkin yrityskauppaneuvotteluissa ja tällaisissa mukana, niin kyllä siinä tämmöinen aika tarkka silmä pitää olla ja sun pitää olla kyky niitä vaihtoehtoja sitten tuoda ja kompromisseja ja kyky edetä. Eli tämä on hyvin tämmöistä insinöörimäistä ajattelua muuten, että sun pitää olla loogista ajattelua. Joo, ja siihen liittyen, niin ehkä vielä yksi puffi, sä oot ollut perustamassa myös tätä Aalto-yliopiston teekkareihin niin kuin ehkä assosioitumista. Niin kuin, täällä oli Noora Huovila, joka oli tässä niin kuin naiset teknologiassa. No joo, siis se ei ole nyt oikeastaan Aalto-yliopisto, vaan se on niin kuin koko Suomen kattava tämmöinen Viminin tech, että ihan yhtä lailla on teekkarin naiset Tampereen yliopistolla ja myös Oulussa, ehkä Aallossa se on niin kuin aktiivisin. Mutta että se on nykyään se Viminin tech tämmöisen yhteiskunnallisen järjestön kuin Inklusiivin alla, jossa sitä käytännössä pyöritetään, mutta 2013 se alkoi ja mä oon yksi niistä perustajista. Ja ajatushan siinä oli, että kun edelleen vaan 20% on opiskelijoita, naisia teknisellä alalla ja 80% on miehiä ja silti meitä on 50-50, että mitä sille voisi tehdä. Ja sitä aloitettiin sitten niin kuin tekee ja se kyllä oikeasti räjähti se verkosto käsiin. Mulla oli semmoinen ajatus itsellä, että pidetään yllä tätä sen verran, että kun nähdään, että jos tämä rupeaa hiipuu, niin sitten jätetään se siihen. Mutta se on nyt vaan kasvanut. Ja mun mielestä siellä on hirveän ihania hyviä storeja. Tämä sama ilmiöhän on nyt myös kansainvälisesti tosi monessa maassa. Et mullekin on oltu yhteydessä ihan Libanonista ja Japanista ja niin kuin hyvinkin erikoisista maista, joissa he kysyy, miten tämmöisen voisi perustaa. Ja mä pidän sitä niin kuin terveenä, että jos miehillä on verkostoja, niin nyt on sitten naisillakin verkostoja, mutta ei ole este miehenä tulla mukaan. Jokaisessa foorumissa on ollut vähintään 80 miestä reilun 1000 jäsenen joukossa. No mutta se on hienoa ja mä arvostan ja mulle itse asiassa tulee seuraavaksi tuo, no Porvoosta siirrytään vähän muualle, niin toi Lipsasen Juho. Ja no niin, Juholle terveisiä. Niin ja jos joku nyt haluaa tuon mun kirjan lukea, niin sieltä löytyy tämmöinen Moderna Teener Case, että oltiin aika tärkeässä roolissa, kun pörssiklubin naisissa nyt saatiin vapautettua, niin mun mielestä on terve periaate. Saa toki niin kuin luoda tämmöisiä niin kuin vähän niin kuin eksklusiivisia yhteisöjä, mutta niin kuin mun mielestä niissä ei ole syytä sitä sukupuolta kyllä painottaa missään kriteerinä, että se on niin kuin vie väärälle tielle. No se on just näin, että maailma muuttuu, meidänkin pitää muuttua. Että tämmöinen järkevä tasapaino myös tässä sukupuoliajattelussa niin on ihan tervettä, että
että kyllä se keskustelu pysyy niin kuin semmoisessa tasapainoisemmassa teematuksessa silloin mun mielestä. Joo, mun mielestä tähän on niin kuin hyvä lopetella. Mulla on ollut vieraana Marjo Miettinen ja me ollaan puhuttu luottamuksesta eri sen muodoissa suomalaisessa yhteiskunnassa. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja kun olette tänne saakka katsellut tai kuunnellut, niin laittakaahan kanava tilaukseen ja pistäkää tosiaan niin kuin tässä jaksossa esitettyihin kysymyksiin vastauksia vaikka kommentteihin. Kiitoksia. Kiitos.